Ja me pyritään ylläpitämään korkeatasoista palvelua niin spaan, ravintolan kuin majoituksenkin puolella. Asiakasta tulee siis arvostaa joka tilanteessa. Ilman muuta. Myös niitä vaikeita asiakkaita. Luuletko sä, että sä pystyt siihen? Tietty. Asiakashan on aina oikeassa. No ei ole. Mutta sekin pitää pystyä ilmaisemaan ystävällisesti ja ketään nolaamatta. Onnistuu. Toivotaan niin. Meillähän on sitten kuukauden koeaika. Sen aikana työnantaja voi purkaa työsopimuksen ilman irtisanomisaikaa. Mutta mennäänpäs tuonne meidän takahuoneen puolelle. Se toimii myös meidän toimistona. Isabella, hyvä kun tulit. Tässä on toinen Amandan perustaja, Isabella Holm. Venla Sala. Ja Venla on meidän uusi reipas työntekijä. Tuli heti hätiin, kun soitin. Eipäs kuin Jiri. Anteeksi, mitä? Niin, että Jiri Viitamäki on meidän uusi työntekijä. Mä olen juuri palkalla. Että sä osaat sotkea aina kaikki asiat. Mähän ratkaisin meidän työvoimaongelman. Pyysinkö mä sitä? En. Kuten en pyytänyt sua palkkaamaan Ullaa, mun ja Sepon häijä. No jonkunhan ne ruuatkin on kokattava. Sitä paitsi se ei liity tähän millään tavalla. Ehkä ei. Mutta se on kuitenkin osoitus siitä, että sä... Mites mä ja Venla? Kumpi lähtee ja kumpi jää? Suokaa anteeksi. Meillä on pientä erimielisyyttä. Mä oon todella pahoillani, että sä tulit tänne turhaan. Tällaista tuplapukkausta, kun ei missään nimessä saisi sattua. Mutta hei hei sitten ja hyvää jatkoa valitsemallasi uralla. Venla ei lähde mihinkään. Me keskustellaan tästä hetki Isabellan kanssa kahden kesken. Älä töni. Aamiainen tarjoillaan 8:00 lähtien. Kuntosali on vapaasti käytössä ja aikoja spaahan voi tiedustella tästä tiskiltä. Tervetuloa. Kiitoksia. Sun pitäisi olla kiitollinen, kun mäkin hoidan asioita. Mutta ei. Tekee miten päin tahansa, niin sulle ei kelpaa. Kyse on mun häistä. Eikä ole vaan sun uppiniskaisuudesta. Anteeksi, mitä? Etä sä nytkään vaan antaa periksi tässä työntekijäasiassa. Venla on ammattilainen. Jiristä näkee jo päältä, että en siitä nyt ole näihin hommiin. Mä haastattelin Jiriä ja tiedän mitä palkkasin. Kun taas Venlaa kun mikäkin pelätti, karkottaa niin linnut kuin asiakkaatkin. Toi on asiatonta. Jiri saa luvan lähteä. Ei käy. Eihän me voida niiden antaa odottaa tuolla takahuoneessa loputtomiin. No, hyvä on. Otetaan sitten molemmat koeajalle. Parempi saa jäädä. Sun ehdokkaalassa ei ole mitään mahdollisuuksia. Sehän nähdään. Toivottavasti maistuu. Kiitos. Mähän sanoin, että Venla on ammattilainen. Asiakas on selvästi tyytyväinen. Olkoon. Mutta Venlan tahti on silti kuin jalattomalla mummolla. Toki tilauksen toimittamiseen meni minuuttia 45 sekuntia. Moni asiakas olisi tuossa vaiheessa vaihtanut jo paikkaa. Otatko sä aikaa? Pitäähän mun dokumentoida. Selvä. Jiri unohtuu lukemaan lehtiä. Vaikka olisi astioita korjattavaksi. Toi on ihan kohtuutonta. Asiakkaat vasta lähti. Katsotaanpa kuinka kauan menee ennen kuin Jiri siivoaa pöydän. Eiköhän voittaja ole jo aika hyvin selvillä. Sun tyttö sen näköjään sitäkään tajua, ettei astioita kannata tolla tavalla latoa. Mitä vikaa tossa? Ei kai mitään. Paitsi että kohta me saadaan siivota sirpaleita lattialta. Ja Jirin takia me maksataan kohta pesulakuluja. Se pyyhkii pöytiä niin, että kaikki ruoan tähteet lentää asiakkaiden päälle. Ja lisäksi Jirin ryhti on aivan liian vetelä. Mitä sä teet? Sen, mikä on oikein. Jiri on parempi työntekijä, Jiri jää taloon. Sä sabotoit kaiken! Ensin sä tunget mun häihin, sitten sä palkkaat Ullan. Ja sen lisäksi sä valitset Amandan työntekijätkin. Mä yritän kuulee vilpittömästi vaan auttaa. Ha! Hullu! Anteeksi tästä mekkalasta. Meillä on aika voimakas luontaiset omistajat. Tää on vähän niinku italialaistyyppisessä ravintolassa. Ruoalla, ettei ole riitellyt sujuu samalla tulisella temperamentilla. Mut onneksi meidän sapuskat ei ole liian tulisia ja omistajatkin on yleensä kuin parhaat ystävät. Mä tuon teille lisää viiniä. Olipa outo päivä. Toisaalta mä oon jo häipy ulkomaille heti kun mahdollista. Joten sä saat pitää ton duuni. Mä etin jotain muuta.
Luovutat sä noin helpolla? En mä siihen kuole. Sitä paitsi mä haluan enemmän ihmisiä muistuttavat pomot kuin noin monsterit. Mä en oo ikinä tavannut noin riitasia ja outoja esimiehiä. Et saa asiakkaiden ilmeet, kun Helena rikko sen. Mites työpäivä sujui? Tosi kivasti. Amanda on hieno paikka. Säkin vaikutit oikein lupaavalta. Kiitos. Sulla ei tosi mennyt aivan yhtä hyvin. Kiitti, kun pelastit. Mun duuni olisi mennyt, jos Helena olisi kuullut, mitä mä sanoin. No hätä. Kaveri pitää auttaa mäessä. Peppi taisi olla ihan tosissaan. Miksi et sä ota sitä sit takas? En mä pysty. Tai no, voisin mä harkita, mut kun tuli mentyä sänkyyn sen toisen naisen kanssa. Ettehän te ollut Pepin kanssa silloin yhdessä? Ette sä oo silloin tehnyt mitään väärää? Voitsi just sen, mistä Peppi mua syytti. Sori, mut mä en taju tota sun logiikkaa. Te olette Pepin kanssa silloin eronnut. Se ei oo silloin pettämistä. Ja sitä paitsi, ei Pepin tarvi saada tietää siitä. Mut silti, ei mun ja Pepin jutustuis enää kuitenkaan mitään. Me ollaan liian erilaisia. Ja aina tulee riitaa jostain. Jiri, no pöydät odottaa sivusta. Pitää mennä. Palaillaan. Rasittavaa, kun pitäisi koko ajan tehdä jotain hyödyllistä. Vaikka jos yhtään asiakkaita. Mut sua ei lasketa. No eipä hän käy aika pitkäksi, kun on jotain tekemistä. Eikä tarvii miettiä mitään ikäviä asioita. Tarvitaan molemmat vähän piristystä. Mitäs pienet pirskeet illalla? Kuulostaa hyvältä. Sä oot ilmeisesti saanut kaikki pöydät ja pyyhittyä. Sitten sä voisit mennä tuon takahuoneen puolelle viikkaamaan kaikki liinavaatteita pyyhkeet. Ja muistakin laittaa ne siististi. Mä en halua, että Helena saa aiota valittaa sun työmoraalista. Okei. Hei, mä tuun takas sit, kun se vuoro loppuu. Elsa Toivio, Lehmuskatu 15. Täällä on vanhusta juttamana. Moro. Tällaista vaan pelaillaan kesken työpäivän. Mun mielestä jokaisessa duunissa pitää olla vähän mielenkiintoja haastetta. No, paljon sun enkkaan? En mä tiedä. Kuha pelaile? Mä oon sanonut kerran koko kentän läpi alle minuutissa. Wow. Ton saa vielä tohon ja noi kaks ton päälle. Oisin mä itekin tajunnut. Niin varmaan. No helppoa, se on siitä vierestä tulla huutelee. Viikataan. Tuolla on sali täynnä maksavia asiakkaita, jotka kaipaa palvelua. Tai jos siitä ei ole liikaa vaivaa, niin toinen teistä voisi tulla auttamaan. Nyt heti. Mä tuun. Meidän on kestää kuitenkin saada itsensä ihmisen näköiseksi ikuisuus. Sä voit varmaan viikkaan loppuun. Se on ne makkojen homma. Oliko Iiris toimistolla?